Matias Salva, kaksi mielenkiintoista hevosta Toto 4 kohteissa. Avauskohteessa 5 Beer Heidegger. Tulee Markus Lindgrenin tallista. Kova mies on ollut sielläkin treenaamassa. No joo, ei siinä mitään. Kova mies ollut. Miltä hevonen on vaikuttanut? Koelähtö ajettu Suomessa. Joo, silloin oli semmoinen loukkaantuminen siinä kohtaa takana, kun se muutti Suomeen vuosi sitten. Ja on vaan tuossa kaikessa rauhassa sitä treenattu ja ajettu aika vähän siellä kovaa, että tuo koelähtö on kaikista kovinta vauhtia, mitä on ajettu. Että siinä oli ihan kuitenkin positiivinen. Millaiset odotukset tähän ekaan starttiin? No silleen mielenkiintoisin odotuksia, että katsotaan minkälaisen juoksun pystyy tekemään. Että koelähtö ainakin kertoo, että siitä pystyy jonkun verran parantamaan. Ja semmoinen varmaan perushyvä luokka siinä on, että ei nyt mitään ihmeitä odotella näihin ensimmäisiin, mutta uskotaan, että se pikkuhiljaa pystyy kyllä parantamaan ihan jonkun verrankin tämä hevonen. Millaisella varustuksella ja kengityksellä mennään? No ihan perussetillä, rautakengät jalassa ja ei mitään ihmeellistä. Että. No sitten on päätöskohteessa 11 Min Mind. Se on hyvä, tasainen suorittaja. No joo, että viime vuoden teki tosi hyvän kauden ja nyt on muutama kisa tuossa ajettu ja viimeiskin oli, siinä oli vähän venähti starttiväli pitkäs, mutta teki ihan hyvän juoksun kuitenkin ja nyt ajetaan vähän lyhkäisemmän starttivälillä ja lähtökin ehkä vähän sopivampi, että jos vain juoksu onnistuu, niin mun mielestä sillä voisi olla ihan hyvät saumat. Niin, tuleeko silloin ilman kenkiä ajettu? Mites tänään? No kyllä on tarkoitus, että otetaan kaikki kengät pois tänäänkin. Kummalla näistä on parempi sauma? No varmaan aika tasavertaiset, että vaikea ehkä ennakoida. Selvä, tuurit matka. Kiitos.